Moikka ja tervetuloa tähän aamuiseen kasvojooga-hetkeen. Joka ikinen aamu, vaikka sua väsyttäisi kuinka paljon, kannattaa aloittaa isolla ja leveällä hymyllä. Koska hymy ei ole pelkkä ilme kasvoilla, vaan se on signaali koko meidän keholle. Kun me hymyillään, vetään suunpieliä ylöspäin, aktivoituu täältä tämä meidän iso poskipäälihas, niin samalla aktivoituu meidän ventraalivakaalinen hermoyhteys, joka liittyy turvan ja mielihyvän tunteisiin. Ja meidän aivot saa viestin, että hei, tässä on kaikki hyvin ja tästä tulee hyvä päivä. Eli hymy vaikuttaa paljon myös sisältäpäin, eikä pelkästään näy ulospäin. Hymy kohentaa sun olemusta heti, mutta meidän kasvot tarvitsee tukea myös tältä alhaalta päin, meidän kehon ryhdistä ja pään asennosta. Monesti kun väsyttää tai on stressiä, niin meidän hartiat painuu eteenpäin, pää painuu alaspäin ja samoilla kasvot ja kasvojen ilmeet kääntyy ikään kuin sisäänpäin. Joten heti aamulla, kun sä oot ottanut sen hymyn sun kasvoille, niin sä voit pikkasen aikaa ottaa sun keholle, pyöritellä hartioita molempiin suuntiin. Tehdään muutaman tällaisen tupla V-mallisen käsien noston korkealle niin, että oikein tuolla lapaluissa venyy. Tuoda kädet niin, että epäkäslihasten alaosat oikein venyttää tonne lapaluille. Muutama semmonen koko rangan virkistys. Muutama hengityksen verran. Tällaiset liikkeet aktivoi meidän lihasketjuja, jotka vaikuttaa kaulan, niskan kautta myöskin meidän kasvoille. Tuo sitten leuka kohti sun toista olkapäätä. Ja ikään kuin joku vähän työntäisi sua ohimolta, taivuta sun päätä taaksepäin. Tulee ikään kuin pitkä joutsen kaula. Täältä venyttää, vahvistaa meidän kaulan iholihaksia, pään nyökkää ja lihasta. Voit tuntea venytyksen, anna toisen käden olla rentona, vähän painat sitä alaspäin. Jos haluat tehostaa tätä liikettä, paina kieltä sun kitalakeen. Tee semmoista pumppaavaa liikettä. Muutama hengityksen verran ja tuo sun nenä eteenpäin ja tee sama toiselle puolelle. Ja tuo taas lempeästi sun nenä tähän keskelle. Tämä joutsenkaula liike rentouttaa meidän leukaa ja meidän purulihaksia. Jos kovasti yöllä narskuttelet hampaita, niin sen taatusti aamulla tuntee ja tää tuntuu sitten ihanalta, kun täältä venyttää. Anna sitten seuraavaksi itsellesi vähän päähierontaa. Tuo sormet oikein tonne syvälle päänahkaan. Meillä on päässä tosi paljon akupunktiopisteitä, sellaisia paikkoja, jotka vaikuttaa meidän koko kehoon. Ja kukapa ei nauttisi päähieronnasta. Vähän ohimoita ja päänahka saa ihan tuossa kallon päällä oikein liikkua vapaasti. Päänahkan hieronta, se rentouttaa myös meidän otsaa ja sitä myötä myöskin meidän silmiä. Ja kun hierot myös täältä
takaraivolihasta ihan tältä kallon pohjan ja takaraivon alueelta, niin se rentouttaa myöskin niskaa. Tuntuu ihanalta. Ja voit sitten vähän venytellä ja napsutella sun korvan lehtiä. Jos ei se ole koskaan hierottu korvista, niin suosittelen tekemään tätä ihan itse tai käymään vaikka intialaisessa päähieronnassa. Korvissa on tosi paljon myös sellaisia pisteitä, jotka vaikuttaa meihin tosi moninaisesti. Oikein syvä huokaus välissä. Nyt ehkä tuntee, että sun oloja vähän virkistyy. Ja sitten on vielä aika herätellä meidän silmät, meidän katse. Silmän ympärillä on isot kehälihakset. Ja ne voi olla, että ne on vähän uinuvat lihakset, sillä aika usein tulee pidettyä silmiä auki ja tehtyä työskentelyä liikaa täällä otsan lihaksilla, jotka saisi olla täysin rentona koko ajan. Elikkä avataan silmät tosi isoksi. Ja jos susta tuntuu, että sieltä lähtee otsa työskentelemään mukana, niin voit ottaa tämmöiset pöllönlasit avuksi. Peukalat kevyesti tuohon ikään kuin ihan poskipäitten päälle. Älä paina liikaa siihen silmän alle, herkälle iholle. Ja sitten nämä yläsormet ikään kuin pitämään otsaa ja kulmakarvoja rentona. Että et aukase ja jännitä niitä, vaan aukaset vaan silmät. Ja voit ehkä pitää se hymyynkin. Myös itselläni on tämän kanssa työstettävää. Toinen silmä on huomattavasti laiskempi kuin toinen. Muista välillä vähän räpytellä ja vielä voit vähän tuntea aktivointia tuolla. Jos tuntuu, että on kovin silmäpussit, tummat silmän aluset, niin voit kevyesti tuoda sormet tuohon poskilun päälle ja ikään kuin koittaa täältä alaluomeen. Tuoda ylöspäin, niin kuin sulkisit silmiä alakautta, aktivoida tätä silmän kehälihasta täältä alapuolelta. Liikkeen ei tarvitse olla suuri. Tämä pistää meidän nesteitä kiertoon täältä ja voipi auttaa silmäpusseihin ihan ilman minkäänlaisia tököttejä. Vähän voi naputella ja rentouttaa täältä. Silloin kun meidän silmät on rennot ja aktiiviset, niin meidän koko katse loistaa. Ja sitten vielä sillä hymyllä kohti päivän askareita. Elikkä aktivoidaan vielä tämä meidän iso poskipäälihas ja otetaan oikein iso hymy niin, että poskipäälihakset aktivoituu. Jos sä tarvit semmoisen varmistuksen siihen, että se on ihan oikeassa paikassa se aktivaatio, niin ota avuksi semmoinen suhina. Tämmöinen S-suhina auttaa sen hymyn tänne ikään kuin oikeaan paikkaan. Ei ole pelkästään näillä hymylihaksilla semmoinen suun viivaksi vetäminen. Ja poskipäälihas on sellainen lihas, jota oikeastaan ainut lihas, mitä meidän kannattaa treenata ja treenata ja treenata isommaksi, niin mitä se auttaa myöskin paljon tänne meidän alakasvojen piirteisiin. Meidän poskissa on ihonalaisia rasvatyynyjä, jotka iän myötä alkaa vähän valahtamaan ja tällä aktiivisella lihastyöskentelyllä me saadaan niitä pysymään kuosissaan.
Ja sitten vielä ihan lopuksi sä voit ottaa sellaisen öljyn tai rasvan, mitä sä tykkäät sun kasvoille aamulla levittää ja lähtee hieroa se sun kasvoille tällaisin ylöspäin liftaavin liikkein. Aina ylöspäin. Tukee niitä meidän ihoalas- ja rasvatyynyjä. Ai että. Ja sitten tänne otsalle. Hyvin hellästi, ihan kuin vaan höyhenellä koskettelisit ja täältä korvan vierustaa pitkin tuoda alas kaulalle. Sivellen. Tämä kosketus rentouttaa ja pistää meidän lymfakierron liikenteeseen. Siihen riittää hellä kosketus. Ja voit sitten vielä vähän tämmöisillä saksiotteilla tuolta korvan edestä ja takaa hieroo. Näin. Nesteet kohti tuonne meidän kainaloissa sijaitsevia imusolmukkeita. Kiitos, kun sä olit mukana tässä virkistävässä aamuhetkessä. Mukavin mielin kohti päivää.